Onko teillä äänettömän yhtiökumppanin kanssa hallituksen kokous menossa? On. Meillä on nimenomaan äänettömän yhtiömiehen kanssa nyt vähän kokoustamme tässä. Vi ska ha ett möte. Om att vi ska ha ett möte. Joo. Mitäs hänellä on päällä? No hänellä on nyt päällä Oususa. Kuuluu Vanilla Companyin, joka tulee Puolasta. Upea viskoosi. Siis tää on nyt vähän niinku tämmönen, ei tätä nyt ihan kimonoksi sanoisi, mutta tämmönen paituli. Tai mikä tämä nyt on po finska, ja kietasuppaita. Ja aivan ihana 100% viskoosi. Tää kukkahan on tosi kaunis. Sitten on leveät housut, kun nythän on leveät housut muotia, niin kuin olette huomannut. Löytyy erilaisia malleja. Nämä on niin kuin aina setteinä. Ja tässä on nyt sitten toi pitkällä housulla ja toi kietasupaita, mutta sitten on myös niitä, jotka ei halua mitään takkeja eikä muuta semmoisen. Sitten on niin kuin toppi ja sitten tuo sama housu tässä. Että nämä on niin kuin setteinä myydään sitten. Aivan hurmaava. Tässäkin tämä setti on 149,95. Tätä settiä en muista ulkoa millään, koska se on niin vaikeeta. 169,95. Siis tää on kuin silkkiä, mutta se on viskoosia. Mitäs tonne yöasuosastolle? Eihän tässä nyt kaikki ollut vielä Susalta. Niin, täällä on sitten, kato vielä, täällä on nyt sitten modaalia vai puuvillaa vai mitä tämä nyt olikaan, kun enhän minä muista. Niin mutta luntataan. Mutta on tämmönen niin kuin hihaton, missä on pieni rimpsuhelma. Ja sitten on tämmönen, tämähän on hirveän niin kuin suomalainen. Et pikkuhiha ja sitten ei liian pitkä toi helma. Niin tämähän on aivan ihana. Että näitä on nyt, kuulkaas täältä Oususalta myöskin. Ja tää on 83,95 on tämä. Ja tämä taisi olla saman hintainen sitten tämä hihaton. Ja viskoosia myöskin. Mutta tää on niinku joustavaa viskoosia. Toi on taas sitten semmonen, joka ei niin joustava. Mutta kattokaa nyt siis tätä materiaalia. Niinku tää kukka. Siis tämähän on niinku aivan älyttömän kaunis. Mutta tämähän menisi kesämekkona. Mähän voisin lähteä tonne. Niin voisitkin. Eikö voisinkin? Eikä sä lähetkin? Ehkä mä lähenkin. Hattu päähän vaan ja sitten sandaalit jalkaan ja eikö menoksi. Niin. Et näitä nyt on täällä taas jonkun verran. Ja mitäs, oliko siellä muuta sitten? Eikö nämä oli varmaan ne mallit? Ei, kun tonne suuntaan. Eikö tänne suuntaan? Niin, mutta näitä oli vielä lisääkin, mutta palataan niinkin sitten. Kato, nyt on niin paljon. Nyt on tullut niin paljon, että nyt jos vähän mietit, että äitienpäiväksi jotakin, niin tulee nyt. Oususa lisäksi. Täällä on Essensaa. Ja niin kuin sanoin, sinistä on tänä keväänä paljon. Mutta onneksi siellä on myös ripaus sitten vaaleanpunaista Kalidalta. Ja sitten lisää vaaleansinistä. Täällä huomaatte, että täällä on nyt lyhkäisempää housua ja sitten on tämmöistä niinku kaprimittaista housua. Mutta se on kuitenkin vähän niinku leveämpää. Sitten on ihanaa persikkaa. Persikkaa on tänä keväänä toki paljon. On vaaleansinisen ohessa. Ja tää persikkapaita on myös Kalidalta. Katsoppa, täällä on aika kivat nää hihat. Ei, toi on ihanan toi hiha. Nämä on tosi makeat. On aika kivoja näitä. No sitten toki unohtamatta vaaleansinistä jälleen, mutta mäpä otinkin tälle vaaleansiniselle, tälle kalahousulle sitten, niin mäpä otinkin sille sitten pinkkiä paitaa. Toki sä voit sille yhdistää sitten sitä vaaleansinistä. Tuolla voi mennä Ahvenanmaalle vaikka. Kuule, ihan vaikka minne. Afrikkaan. Ja hei, tää olikin meille jo Fasessa kuvattuna, siis tämähän on ton Damellan, tää on kukkaketo. Et nyt näitä värejä on, mutta täällä on lisää tämmöstä niinku mintun vihreitä, eikä tässä myöten oo kaikki, meillä on vielä osa tuolla laittamatta esille. Niin kannattaa tulla tänne Puotiin hypistelemään näitä materiaalit, on aivan ihania. Mutta eihän näitä nyt tässä toivon mukaan sit kauan pyöritellä, että äitienpäivä on ihan kuukauden päästä. Et jos oot niinku kaukaa viisas, niin tuut nyt hakee itselle tai sitten pistät sen puolison asialle. Nyt ois kuulkaas. Eikö aika ihania värejä? Että mikä olisi sun suosikki näistä? Onko sulla persikka vai onko se toi turkoosi? Mä en tiedä, mulla on kaikki. Minä haluan kaiken. Selvä. Mutta tule tutustumaan ja sovittamaan. Sillähän siitä selviää.